Vittu rillata. Kyllä Suomi! Kaksi kierrosta! Ei Liikaa, kerro fiilikset tähän väliin! Kunto ei kestä aina. Kunto ei kestä! Kantonen, kerro vähän tähän väliin! Ei mulla vittu. Toinen kierros! Tino, kerro vähän tähän väliin! Vittu rillata. Ymmärräksä? Kanaliuima. Vittu mikä kanali on. Kerro vähän Tino tähän väliin, mikä on fiilikset? Mä olen kanali. En mä jaks kuvata enää. Nyt vittu rillata. Vittu rillata. Ei todellakaan. Ei todellakaan. Nyt mä näen